Alright, this is Riyama's documentary Japan tour. Check it out. Hariri. Mennään panemaan, means let's go. When it's time to go, just say mennään panemaan, and means yeah. Let's go. And that is the time to go. Mennään panemaan. Panemaan. Yeah, that's about right. Let's go. Let's go, Rangers. Ready? Hey, go. Tulkaa ihme, katsotaan. Täällä on muuten. Nyt ollaan varre harvinaisia enää. Mitä? Mietin, me ollaan Osakan eläinpäällä. Ei tota vaarallinen toi, kun toi hyökkäys. Voi tulla tää kalterin läpi. Me annetaan olla vähän tälleen. Tuo on oikein hyvä. Henki ihan salpaa. Käännetään nää kaikki penkit nyt. Ottaa elämäntietoiksi, käännetään kaikki penkit. Tosiaan täällä junassa pystyy kääntämään penkit. Kääntää se kaikki ympäri. Ihme penkin kääntäjiä koko ajan. Vittu mitä jengiä näin. Tuli näkäs koko junan vaunu penkit väärin. Joo. Parasta viihdettähän on jatsipeli. Jos saa pienikin kiinni. Meillä maailman vahvin mies kisoissa on tapana ollut lämmitellä tällaisella. Turpa kiinni, nyt mennään meille. Aha. Me yhdessä voitetaan. Kirkka vetää semmoista testiä, että se mitään ei ole. Näällä. Oh, really? Näällä. Minä haluan syödä. Mitä siellä on niin kaikkea sulla on siellä? Nuudeleita. Possuu. Kananmunaa. En tiedä, näyttää. Jos ei tästä vähän nälkä, niin siinä on jotain rehuu, purjoo, sit jotain lehtijuttuja. Nää on merilevää. Vähän pistää. Pöstää kylkeä. Hyvä maku. Vittu. Kokoomus, sulla on hyvät keuhkot, haluutsä puhaltaa? En mä sulle, kyllä sä saat sen. I trust in you! No tiedätkö, kun on puoli vuotta kyrpäkondoomit? Sit tarra. Katsotaan se kohta, mihin se laitetaan. Se ei oo ihan randomisti paikka. Se, missä on eniten valkoista varmaan. Olisiko se pari tarraa per pallo vai yksi? Yksi. Mä oon kyllennen. Mä mietin itse just, että pitää olla joku pommoinen kohta. Oh!
Keikka meni hyvin, tai siis yleisön puolesta ainakin, ja hyvä meni. Joo. Ollaan tässä Osakan Tokion välissä ja siinä on meidän paku. Minä voisin ottaa. Se rupes keittää laitemaan. Niin rupes. Viskiä. Tässä varmaan sammut tässä vehjä välillä. Viskiä. Juhi. Ja onko laittamassa ihan vettä ja hyttimä? No sekin on ihan. Viskiä, viskiä sinne koneeseen. Auta hyt. Mieluummin nyrkki perseessä, kun ollaan näköjässä autohajalla. Mitä se kysymys on? Do you know martial arts? Do I know what? Martial arts. Mm. You know, you're the master of. Siis, are you the master? Minulla on musta vyö pukkakessa. Eikä. Todista. Todista. Niin. Sitten tohon vaan. Niin, hyvä. Tohon vaan. Japan is five star hotel. Tässä nukkuu jotenkin hotelli vielä. Tuli jo valittaa kerran. Japan is five star hotel. Ei se varmaan, olisiko se joku tämmönen motelli tyttöön. Niin meidän vaihtuu se meidän kyyti. Runkattu itsensä uniin. Mulla on tuo saatanan paska. Meillähän vaihtuu kyyti. Tää on hienoa. Kello on 20:56 aamu. 13 tsekki. 3 tsekki, mulla kukaan nukuttu yhtään. Nyt vaan nukkua. No voi nukkua tossa. Onnistuu. Down. Paint the bridges we burn. Light the way.
Pac-Man. Joo. Mikäs tilanne meillä on tänään? Täällä tänään. Mikä? Meillä on keikkakin tänään. No keikka tänään? Joo. Ai. Joo. Keikka. Keikka tänään. Jussi! Laaserpistolaa pitää. 22 vuotta. Star Wars. Okei. Okay. Tänkee okei. Joo joo. Porno katsojille. Vittu. Nyt loppuu tollanen. Lavalle säästetään vähän. Jätkä pääsee Toma Filon kakkoseko. No miltä nyt tuntuu, kun on vittu heittänyt tässä muutaman nimmarin japanilaisten eteen ja tuntuu siltä, että niin kuin pitäisi mennä ehkä johonkin rauhallisempaan paikkaan purkamaan tätä kaikkea tätä rakkauden halua, minkä haluaisi purkaa ihmisiin. Niin, että mitäs tässä nyt oikeasti pitäisi mennä? This is a gift for you for Finland. This is Muumi. Muumi pyyhe. I heard that people like Muumi in Japan. It's a gift from Rearmored. Yeah. Oh, nice. Yeah. Thank you. Yeah. Yeah, happy. Muumi. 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 Yeah. Muumi. You're welcome. Oh, perkele. I appreciate it. No worries, man. Yeah. Okay, Muumi. Yeah. Se ei varmaan täällä ole niin niinku... Ai kun noilla on ne pandijat, sille ei ole okei. Muille ihmisille. Just for the biggest people, for the band. Yes! Saatiin se kuitenkin. Okei. Ei tainnut kauan yllättää. Kaikki hyvin. Kyllä mä tästä vielä päästään. Ja olo on loistavin. Mennään syömään ja katsomaan paikkoja. Joskus elämässä tulee vastoinkäymisiä. Ja kun elämän valtatiellä tulee rekka vastaan, silloin kannattaa kysyä, mitä tuli sanottua ja mitä tehtyä, tai mitä jäi. Ja tosiaan välillähän on silleen, että kun käy auringossa, niin iho vähän palaa, niin näin kävi. Yeah.
viikon verran rearmet kiertuetta, minitouria takana, kolme keikkaa, Osaka, Tokio. Vastaanotto on ollut lämmintä. Olut on maistunut ja joku muukin. Yhdelle jos toiselle. Olot on vaihdellut. Mahtavista on melko rapsakoihin. Huomenna aamulla helvetiaikainen herätys. Ja me istutaan tietysti baarissa. Mitä Osku tuumaa? Patsai, kotsiraa. Otto hitto korossi. Jussi. Mitäpä tähän mitään lisäämään. Oistaa vuoro pitempäänkin viikkoa. Kankkai. Mutta kiva oli tulla käymään. Mennään baariin. Kello on 3. Voinko nukuttaa taas? Ollenkaan. Ei. Ei. Onko nyt oikea hetki näyttää mun? Kakone. Mune fuupa libre, por favor. Japanin Batman. Japanin Batman. Ja pari Sadman, eikä minä. Vitun surullinen haamo. Ankeuttaja. Onko tilanne hyvä kaupungilla? Onko Gotham City pelastettu? Silassa. Harrastan saunasuolmuja sekä kultaisessa suihkussa käymistä. Minulla on musta pukkakässä.